Moikka! Tervetuloa tänne Nanson Sörnäisten showroomille. Mä ajattelin esitellä teille muutamia ihania uutuuksia, joita meillä on just saapunut mallistoon, ja mä ajattelin, että voisitte tykätä niistä. Ihan ensimmäisenä mun on nostettava tää siirisetti. Tää on aivan ihana, kevyttä puuvillaa, jossa on tämmönen pitsimäinen kirjonta. Tästä on 2 väritystä tästä setistä, eli löytyy tämmönen lämmin ruskea, ja sitten löytyy tämmönen petrolisininen. Ja tää menee ihan täydellisesti nyt loppukesään, mutta sitten kun tulee syksy, niin tähän sukkikset ja jokut pitkät saappaat, niin tulee aivan ihana syysasu. Siiripaitapuserosta löytyy myös tämmöinen raikas valkoinen sävytys, ja mä laitoin sinne tommosen pienen silkkihuivin vielä kaulalle tuomaan väriä ja vähän sellaista ranskalaista tunnelmaa. Ja valkoisen kauluspaidan kanssa täydellinen match on tummansiniset farkut. Tää on nyt leveä cropped, mutta sitten tästä löytyy myös se täyspitkä malli. Ensimmäiset syystakit ovat saapuneet varastoon, ja vaikka tiedän, että on aika aikaista miettiä syystakkeja, niin tämä meidän trendsi on ollut niin suosittu, että jos tätä halajat, niin kannattaa olla nopea. Tämä on tämmöinen kaunis, syvä, tumman ruskea. Ja meillä löytyy tähän myös tämmöinen mätsäävä silkkihuivi. Tulee aivan ihana yhdistelmä. Tämä kangas on hieman vettä hylkivää, eli ei säikähdä semmoisia kevyitä syyssateita. Breton trikoopuserot on ollut meillä tosi suosittuja, ja tämä syksyn uusi väritys on mun mielestä todella kiva. Ja sitten löytyy vielä vähän tämmöinen klassisempi, eli ihan mustavalko-raidallinen. Ja tästä löytyy taas 2 eri hihan mittaa. On tämä tämmöinen teepaitahiha, ja sitten on tommonen pidempi hiha. Jos sä satut olen yksi heistä, joka missasi keväällä tämän meidän supersuositun rentofarkun, niin iloisia uutisia tätä löytyy taas varastosta. Nyt syksyyn me saatiin tämmönen tosi kaunis vaalea beike ja sitten tämmönen oikein tumma sininen pesu. Tosi kiva malli tämä, eli tämmönen barrel-lahje, jossa on rento istuvuus, täällä on rutkasti väljyyttä täällä reidessä. Ja sitten vähän vajaamittainen puntti. Todella kiva semmonen niinku aika yllättävä farkkumalli, joka tuntuu tosi freesiltä just tällä hetkellä. Jos edelliset tuntuu vielä liian syksyisiltä, niin ehkäpä pellavapusero tuntuu oikealta vaihtoehdolta. Meillä tuli mallistoon tämmönen aivan ihana uusi Lene pellavapaitapusero, joka on niitä meidän aikaisempia pellavapaitoja hieman väljemmin mitotettu. Todella kiva malli, ja tähän tuli klassiset sävyt, eli tämmönen vaalean sininen, valkoinen ja sitten musta. Sitten mä voin olla nostamatta tähän mun 2 arjen lempilaukkua. Ensimmäisenä Olka-sarjan laukku. Tämä nimensä mukaisesti istuu siis täydellisesti tänne olalle. Ja mulla mahtuu tänne ainakin kaikki mun arjen semmoset tavarat työläppäreineen. Kaidenkin suosikkia, eli Maxi Naru laukkua. Tää on todella klassinen, tilava, kaunis sellainen arjen laukku. Suosittelen tätä lämpimästi. Kertokaa meille tuonne kommentteihin teidän lempparit tuosta meidän syksyn mallistosta. Ja jos tässä näkyy jotain sellaista, mitä haluatte nähdä myös päällä, niin kertokaa meille. Moi moi!